When I look deep down inside. Edessämme on uusi aikakausi. Presidenttinä lupaan olla yhdistävä tekijä. Lupaan rakentaa avointa, turvallista ja kansainvälistä Suomea. Lupaan lujittaa suomalaisten vahvaa maanpuolustustahtoa ja toimia rauhan välittäjänä. Olen valmis tekemään vaikeitakin päätöksiä, kun niitä vaaditaan. Lupaan olla läsnä ja välittää. Ja lupaan mennä koko Suomen etu edellä, aina ja yhdessä.